Tällaisia vaihtopelaajat tänne näin. Hyvä leikki! Jes, hyvä Ossi! Pallo sinne, pallo! Hyvä Nikke! Tarvitaan kuraspaan. Mennään! Greg! Kuka on maksanut me uusi pallo. Se on kiva hakea. Ei se ei ollut auki. No. Se on siellä toisella puolella kiinni. Vaihtoehto sininen. Iksu Viljami vaihtoehto. Katsokaa missä toinen liikkuu. Attika, sano vaihtoehto vaan siihen joukkeelle, Tyrkkö iso vaan vieressä. Voita meille, Jes Sininen. Mä Julle, Uttava, Uttava, ota kiviä. Come on, Nikke. Come on, Jes, come on, Jes. Hyvä, Nikke. Hyvä. Hyvä leikki, Nikke, hyvä leikki, hyvä. Julius Liike, Jok. Hyvä. Lähemmäs, lähemmäs, Jok. Eikö se mennyt? Väkininen, niin, hyvä kaksi kappailuvoimaa tilanteissa nytte! Vaihtoehtoja nopeammin pallolliselle! Tulee toinenkin. Porukka, toinen. Sinne Ossi! Ei Julle, voita meille, Julle, voita meille, hyvä! Hyvä Julle! Se on lyhyt maalivahti. Antti valmiina ottaa, jos tulee kakkospallo siihen. Kalliima. Löydä oma joos, ketä pidä kiinni Sininen. Virtanen, pari askelta alaspäin, pari askelta alaspäin! Hieno, siihen, siihen, siihen! Hyvä, hyvä Nikke! Ota se tulee. Nyt saa. Jää, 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 jää,
että me juodaan vettä. Joo. Mä sininen! Upeniksu! Hieno sininen! Jossi, duuni, duuni Jossi! Hyvä onni! Hyvä onni! Sinne Julle, me kappaile, me kappaile, me kappaile! Hyvä Julle, hyvä paine! Jees Viljami! Hyvä puhe Niksu! Hyvä Antti! Niin kyllä ois se. Ai edestä! Hyvä Viljami! Kyttö ylös, hyvä oli hyvä. Hyvä Lekki! Oi! Hyvä Liima! Duuni vie, duuni vie sinne! Hyvä Julle, loppuasti, loppuasti Julle! Loppuasti, ota kiiviä, ota kiiviä! Loistava paine Julle! Hyvä Viljami! Hyvin tultu! Julius, erinomaista duunia, erinomaista! Ottanu, ottanu, ottanu. Joo, ajele. Levi, levi, ylöspäin heti kun saadaan pallo. Ja mieti kuka sun pelaaja ois. Anna paine vaan, anna paine vaan. Nostakaa, nostakaa, nostakaa tähän. Mikke, nosta tähän, se on Antti. Sä oot tää laita, sun pitää uskaltaa nostaa. Ja Antti jää yksi vasta ykkönen vaan sinne. Sä hoidat se. Oi. Vähän kauemmin. Mä nyt Simuru suomattu tää. Simuru, kitä? Iti! Jossi, Jossi, nöyrästi, nöyrästi! Askeleet nopeammin lähelle! Vaasa, tuota ei näytä,
Paina, anna paine vaan. Nikke, nosta, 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 nosta. Ollaan liian kaukana nytte. Jees, Nikke. Tämän takia pitää olla lähempänä. Pitää uskaltaa mennä eteenpäin. Hyvä. Samuel, jatka vaan, jatka vaan, jatka vaan. Liimaa! Duuni, duuni sinne, duuni! Tuauttaalle ja tuauttaa! Tuoreet jää tuauttaa! Tää Viljami! Lähemmäs Leevi, lähemmäs, lähemmäs! Hyökkäykseen, Leevi mukaan hyökkäykseen! Reippaasti vaihtopelaajien pois sieltä. Leo alaspäin, Leo alaspäin, sun pelaaja on siellä, me auttaa Nikkeä. Yle on tänne, juoste tänne jo, juoste tänne jo. Hyvä. Viljami, Virtanen ei viedäkään. Tarjokkaan vaihto, uskaltakaa tulla vastaan, siinä on hirveä tila. Haivaa Viljami siihen, haivaa, haivaa, siinä on hirveä tila. Jesse. Älä ruveta, mä provoin. Leo, yksi kiinni jo.
Tappa. Samuel, Samuel, käsi siihen. Käsi keskelle. Siihen. Valmiina, mene eteenpäin. Sininen tarjoaa Onnille vaihtoehtoa. Kielle on. Kappale meille. Kappale meille. Yes. Timuri, yes, center. Timuri, yes. Mä viukku, saati meille. Niklas ja Viljami, katsokaa mikä tila tuossa, toi pitää täyttää, tarjota vaihtoehto, hyvä liikeliima. Sinne vaan, paine vaan, täysille, täysi. Näille jo, saatiin meille, kun annetaan painetta sinne, hyvä. Me eteenpäin. Se toisen tolpan kohdalle vaan. Me vaan. Se tuomari sanoi, jos ei saa mennä enää. Hienosti. Se oli taktinen. Hyvä, Leo on hyvin tultu alaspäin. Yes, liima! Kato sininen maalinta vapaita myös, ketä pidät! Tämä oli! Lukas, jees! Vakasanje, raz, dva! Lähelle jo! Vai Samuel! Paine vaan, Sappa! Ei saa helppoa syöttöä, hyvä! Näitkö Ossi? Näitkö, kun Samuel antoi sen paineen tonne, vaikka se oli lähelläkään, se syöttö oli huono sen jälkeen. On tärkeä antaa joka kerta. Valeri! Se ei antaa niitä helppoa. No tosi vaikka, peitetään niitä koko ajan. Ja meinaa mennä takas tonne kärkeen koko aika pientä painetta. Mutta epämieluisemmaksi saat mutta sen puolesta on ollut sitä paremmin. Jäänyt syyliä! Heti oma paikka, Viljami! Ottaa herkästi muutaman metrin vaan. Ei.
offside. Time. 21 mennyt kamera. Duuni sinne, duuni! Nöyrästi sinne vaan nopeasti se oma pelaaja, askelet nopee! Siihen vaan Julle, siihen vaan, siihen vaan, siihen vaan pallon lähelle! Vänikke! Jes Viljami! Mä onni! Sininen! Sininen, kuuntele katse tänne! Me mennään liian helposti ohitse! Älä hyppää siinä edessä! Älä anna mennä ohi, vaan pysy edessä! Jalat aktiivinen! Ota kontakti! Pallo tai mies jää seuraavaksi! Kiitos! Jopa
meille, voita meille! Jes Ossi! Hyvä Julius! Leevi täysi tänne vaan, täysi tänne! Jes Viljami, upee! Voita Leo, voita, voita Leo! Hyvä Julius! Hyvä leikki! Siellä vaan Julius, siellä vaan duuni! Kanikke, hyvä Julius! Vielä vielä! Tarjo vaihtoehto vaan uskalla ottaa pallosta vastuu. Esi vaan. Ruokaa vettä. Ruotsu! Hyvä! Ossi, tuu! Äläkä anna syöttää keskelle enää. Jesulle. Vaihtoehto sinne, vaihtoehto! Upea pallo liimaa ja mitä ekataksi, Jesossi! Hyvä! Leo liike! Samuel Niksu. Painava! Se oli ihan
Kokeile Nikke, nousta ylös, kokeile nousta ylös! Älä mennä! Tuu vaan Nikke tänne, tuu vaan! Leo, tuu samalla! Oota Pilmi, oota, Nikke tulee pois. Hyvä leki! Hyvä on! Hyvä! Hyvä leki! Salai! Ota sininen ylöspäin pakkaa, pitää uskaltaa mennä ylöspäin, me tarvitaan maaleja nyt! Sininen pää pystyy ja jatkuu, upeita peli Oulu, jatketaan! Mennään, duuni, kaikki mennään! Pabilimi, jatka! Jes, onni! Lähelle sitten, lähelle! Leevi, tuo vaan rohkeasti ja tyhjä tila pitemmälle tänne. Kun tilaa kuljettaa, niin tuu vaan. Sä oot hyvä kuljettaa. Pää pystyy ja seuraavassa ohitte. Hyvä puhe, Leevi. Vai Samuel, duuni vaan! Jes, Samuel! Lähelle! Vai Sappa! Pystyykö Nikke menemään 5 minuutiksi vielä? Otetaan liima huilaa. Hyvä Antti! Leevi, uskalla! Hyvä Antti! Hyvä! Kääntää! Rohkee Julle vaan! Rohkee vaan! Jes! Rohkee! Ja vasen jalka pois vaan, vasen jalka pois! Niksu! Ota se vasen jalka siltä pois, se ei mulla potkase! Thank you.
Viljami, Jule, ei molemmat sinne ylös. Hyvä Samuel. Tehdään itse sillä, että mä nostan tuon virtasen. Ohi vaan, ohi vaan, ohi vaan! Hyvä! Täydellinen! Siinä! Siinä on vetoa vai? Hei Samuel! Hei Sappa! Hyvä Lekki! Vie paine, vie paine! Hyvä pallo Nikku, vie Ossi, duuni, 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 duuni! Näin, ei saanut helppoa syöttöä! Hyvän sai silti. Hyvä puhe, Antti! Miten tuon voidaan tuosta tollainpäin? Eihän se tollainpäin sitä voi antaa tossa vaiheessa. Tollekin ilmeisesti se vastustaja siinä vaikka. En tiedä, ei sitten. No niin. Liima. Liima tuhjo. Iksu! Nosta kärkeä, Antti! Oot Niken kanssa kahdestaan nyt pohjalla! Me keskemmälle. Joo, joo. Tuu tähän Leevin tilalle vielä tähän laitaan. Hyvä, hieno sinne. Hyvä. Hyvä. Ai ai. Leevi! Niklas varoo polvea, ettei pysty. Noniin. Mikellä on polvi? Hei. No. Sattuuks sä Nikke joka askeleella? Oh, mä menen. Kas buuska, vissi yhden itten Ei saa joku kylmää siihen. Nosta pelisukka siihen polven päälle, niin saa joku mikä tapahtuu. Hyvä Leki, mennään vielä! Hyvä Antti! Hyvä! Jää sinne! Duuni, duuni, duuni! Pelataan loppuun asti! Paitsi op! Hyvä onni! Tuokaa eteen, ylöspäin vielä, ylöspäin, tuokaa ylöspäin! Eteenpäin onni vielä! Tuo eteenpäin vähän vielä, pari metriä eteenpäin! Leki jaksaa! Leki! Ossi, Ossi ja Niksu lähekkäin, onni toiminta pallo pitkänä vaan! Niksua kohti! Sitä apuja tekemään! Mä
Lähelle Liima, lähelle, lähelle. Aika tila pois siltä. Vie Julle. Hyvä Anni. Vilja mies kerran otat nenällä kiise. Mä Vilja mii. Nyt on se pikku maltti siihen, niin me saadaan se maali vielä. Pieni maltti. Ideat on loistavia, mutta pitää saada se hyvä. Ei keretä. Hyvä taistelu oli näkin. Mennään ja antaa kättely. Kättely. Kaikki menee. Kaikki. Et sisään. Kaikki! Mä voin mennä Ossi vuoksi. Onko se ihan sama yksi Ossi menee?